Terve vaan kaikki Final Fantasyn ystävät. Minä olen Fluojien ja kuten tuli luvattua, niin nyt sitten tämän videon alussa yritämme pyristellä tuolla Dolletin äärimmäisen julmien korttipelisääntöjen syvissä vesissä. Nimittäin täällä Dolletin herttuakunnassa niin on yhdet julmimmista säännöistä, mitä voi olla. Nimittäin täällä ei ole open rulea, et siis näe vastustajan kortteja pelin aikana. Ja sen lisäksi täällä on semmoinen sääntö kuin random, joka tarkoittaa sitä, että sä et saa itse valita korttejasi. Ja sen takia nyt yritetään sitten saada tänne maahan istutettua joko open rule tai sitten karkotettua toi random rule. Ja helpommin sanottu kuin tehty se randomin karkottaminen, joten tyydyn siihen, jos saan ton open rulein tänne edes istutettua. Ja sehän tapahtuu sillä lailla, että nyt kun meikäläinen on viimeksi pelannut tuolla Galbadian alueella, eli Timberissä, niin nyt sitten sekoitetaan hieman näitä sääntöjä. Eli täällä on nämä kaikki säännöt, mitä kummassakin on, ja täältä sitten peräännyn taistelusta, niin katsotaan nyt sitten, että mikä täältä sääntö. Open rule has spread throughout the region. Se riittää minulle nyt toistaiseksi. Ja toivon nyt sitten, että random generaattori on meikäläisen puolella tässä nyt sitten. Ja kyselen tässä nyt tästä Queen of Cardsilta vähän, että mikä se seuraava kortti, mikä sinulle pitää hävitä. Nimittäin hänen artisti-isänsä asuu täällä Dolletin kaupungissa ja hän tekee uusia kortteja. Juuri äsken saimme tietää, että Kiros-kortti odottaa meitä tuolla Deling Cityssä sitten. Mutta, modataanpas täältä kaikki huonon tason kortit pois, että saadaan maksimoitua toi random-generaattori, että se antaisi meille jotain hyviä kortteja edes tuonne peliin mukaan. Tietty, sinne jäi kaksi blorppaa ja kaksi fastitokalon F:ää, että ne todennäköisesti tulee aika usein peliin tää heittomerkeissä random-generaattori ottaa aina sieltä level 1 kortteja, jos niitä vaan sattuu olemaan mukana. Ja valitettavasti niitä jää tuonne valikkoon aika paljon siitä johdosta, että moni niistä on sillä lailla modautuvia niistä korteista, että niitä tarvii useamman, jos haluaa saada ne sitten modattua. Niin se ei onnistu, jos ei niitä ole tiettyä määrää. Ja näin saattaa olla, että voitamme tämän pelin nyt sitten silikalla ylivoimalla. Otetaan toi turttapodi meille. Saadaan sitten modattua, oliko ne life ringejä vai mitä tuosta sai modattua, kun niitä oli tarpeeksi paljon. Joka tapauksessa tämä isäntä täällä kutsuu meidät takahuoneeseen, jossa sitten voimme taistella Sireen kortista, joka tällä miehellä siis on. Sireen kortti modautuu 3 status attackiksi, niin se voi olla, että se tulee modattua jossakin vaiheessa. Sen lisäksi täältä korttipakasta Occult Fan-lehden numero 2, jos vaan tarpeeksi. No niin, siinähän se olikin. Tarpeeksi ränkyttää. Ja luetaanpas Occult Fan saman tien. Eli tämä on siis tämmöinen lehtisarja, joka antaa vihjeitä siitä, miten tuon GF Doom Trainin voi saada itselleen. Ja täällä UFO lentelee Estarin taivaalla, mutta Doom Trainihän se on, joka siellä puksuttelee. Ja vihje on tällä kertaa se, että tämä Psycting tapahtui Marlboro Outbreakin aikana. Ja sehän on, kaikki veteraanit tietävät, että Marlboro Tentaklejahan siihen tarvitaan, että Doom Traini voidaan kutsua paikalle. Ja tämä lahjoo meitä, että pysyisimme hiljaa siitä, että voitimme hänet.
Mutta aiomme voittaa hänet vielä useamman kerran tässä, kunhan vaan hankkiudumme eroon taas näistä matalan tason korteista. Noin. Yes. Ja toivottavasti tämä mies pelaa sillä sireen kortilla, nyt en jaksaisi millään odottaa. Ja sieltä se fastitotaloni tuli nyt taas sitten. I just hate that card. Mutta onneksi tuli sentään Diablos ja Angelo mukaan, niin on jonkinlainen fighting chance tässä nyt sitten. Katsotaan, tarttuuko se syöttiin. Tarttuupa hyvinkin, tuota hain tässä. Kiitos. Ja nyt sitten otetaan T-Rexauri, niin saadaan sitten dinoboneja modattua niistä, ja niistä sitten kveikkiä tunnetusti. Mutta haluan myös nyt sen sireen kortin, kiitos. Jes, ja tuli itselle aika hyvät kortit vielä tässä pelissä, mutta valitettavasti vastustaja ei sireeniä nyt pelannut sitten. Ei voi mitään. Olette varmaan myös huomanneet, että tässä on mukana tämä sääntö Elemental, joka siis tarkoittaa sitä, että täällä on tämmöisiä erilaisia elementtejä täällä. Täällä kentällä sitten, ja jos sun korttisi ei ole sitä tiettyä elementtiä, niin sitten se saa -1, ja jos se on, niin se saa +1, mutta siis näistä korteista niin harva on oikeasti elementtikortteja, että se niin kuin varsinaisesti tarkoittaa useimmiten aina sitä, että tulee miinusta, jos on tommonen elementtilaatta. Ja kas kummaa, sieltä Blorppa taas tuli pelauskortiksi. Blorppa tai Fastitokalon. Se on se yleisin. Harmi, että meillä ei ole mitään, mikä saisi käännettyä ton. No niin, laitoit mihin tahansa, niin meitsi täältä kvistiksellä hyökkii. Taas mesmerisee, koska siitä saa ton mesmerise bladein ja siitä saa sitten nää regeniä, niin se on kanssa hyvä junktiointikortti. Ja nyt sitten pikkuhiljaa sitä sireen korttia olisi kiva saada peliin. Tässä nyt on muutakin tekemistä kuin vaan tätä korttipeliä hakata. No ei kun ei. Ei. En tiedä, mikä tääkin oli tämä suuri idea tässä, että käytetään ensimmäisenä toi Angelo-kortti pois. No, noi on niin surkeita noi vastustajan kortit tässä nyt, että ei pitäisi olla mitään huolta. Abyssvormista vähän windmillejä, ja niin saadaan sitten vähän tornadoa. Ja tässä nyt kun tätä random korttipeliä pelaa, niin hirveästi rupeaa ärsyttämään tämä siinä mielessä, että meillä olisi mahdollista. Ui, siellä se on! Sireen kortin heikkous on vasen alanurkka. Ja ei tuolla taida olla mitään muutakaan, joka olisi hyvä sinne vasempaan alanurkkaan, niin pelataan sitten varman päälle. Safety game pelaa myös vastustaja.
hänellä on valitettavasti tuolla toi Blue Dragon-kortti, joka pystyy vastaamaan tuohon haasteeseen, mutta... Voi märänny. Onneksi meillä on vielä Safer-kortti, joka voi... Voi ehkä jotain vielä pelastaa, mutta katsotaan mihin se pystyy. Sehän pystyy moneen sieltä. Se Siren-kortti lähti tuolta altavastaajan asemasta. Huhhuh. Olin jo, että nytkö tulee häviö. Kiitos, hei. En mielestäni turhaan sanonut, että nyt mennään tuolta korttipelisääntöjen syvissä vesissä, kun ollaan täällä. Hyi, että dollet on kyllä korttipelisääntöjen tämmönen musta aukko. No, kunhan päästään tonne Lunar-sääntöjen ja sitten tonne Trabia-sääntöjen mukaan, niin se on kanssa yksi tämmönen. Ja lähdin aivan väärään suuntaan, nimittäin toi korttikuningattaren poika tuolla, joka näkyi tuolla ovella, niin siltä pystyisimme pelata ton Minimog-kortin takaisin, jonka hävisimme siis korttikuningattarelle, mutta ei maksa vaivaa, koska siinä kestää taas kauan ennen kuin varmaan saadaan se kortti peliin, ja tää random-generaattori on ihan tarpeeksi kyllä saanut pelata sen kanssa jo tänään. Mennään sen sijaan nukkumaan tänne. Palkkakin laski, kun on pelannut vaan korttipeliä, eikä ole mitään oikeita taisteluita käynyt. Mennään nukkumaan tänne hotelliin ja otetaan sitten Timber Maniacs-lehti sieltä mukaan täältä pöydältä. Ja käydään myös tuolla Timberissä tekemässä sama juttu, niin saadaan tää Timber Maniacs sidequesti kanssa tässä sitten pidemmälle. Ja pidemmittä puheitta, kun kerran korttia pelattiin sillä viisi, että saatiin muutama hyvä modauskortti, niin taas tuosta Mesmerisee ja Abyswormia, ja sen jälkeen lisää tornadoa Squallille, ja olikos Tundakaa kellään? Annetaan vaikka selfie. Joo. Ja Time Magic. Ai niin, meillä ei tainnut olla ihan tarpeeksi noita T-Rexaureja tuohon Dino Boneihin. Olikos The Tornado nyt sitten kuinka hyvä tuohon? Ui, sieltä tulee ättäkkiin. Katsotaan mitä toi sanoo. Näin. Kyllä se ättäkki on vaan ättäkki. Hyvästi dollet taas hetkeksi. Palaamme takaisin sitten, kun pitää hävitä kuningattarelle toi Sacred-kortti. Mutta jotta sen saisi kunnolla hävittyä tolle kuningattarelle, niin sehän tarkoittaa sitä, että meidän täytyy toi random-sääntö tuolta sitten ihan oikeasti jossakin vaiheessa karkottaa. Tuli tässä mieleen, että olisi pitänyt vuokrata auto. Sillä olisi päässyt huristelemaan suorempaa tietä täällä maailman kartalla, eikä olisi ainakaan tarvinnut pelätä näitä random encountereita, joita siis välttelen tässä vaiheessa peliä ihan vain sen takia, että Squalli ei saisi, tai pelihahmot ei saisi liian suuria tasoja, niin sitten pärjää noille vihollisille jatkossakin. Nyt siis käydään tuolla Timberissä kääntymässä, että saadaan tuota toi
Timber Maniacs sieltä hotellista, ja sen jälkeen sitten mennään tässä tarinassa eteenpäin. On tiedossa uusi laguna. Se on, kun astuu pikkusenkin tuolta tieltä syrjään, niin se on heti random encounter. Ui, yksi tommonen... Mikä ton nimi nyt oli? Toi joku... Funguard. Joku semmonen. Niin, Kristis, näytä taitosi. Tekis mieli oikeesti tappaa skuallilla vaan kaikki vastustajat, mitä täällä tulee vastaan, mutta jossakin vaiheessa tätä peliä on tarkoituksena ottaa myös semmonen GF kuin Tonberry. Ja sen hommaaminen on kyllä melkoinen urakka, nimittäin siihen pitää tappaa niin kuin yli kymmenkunta Tonberryä. Ja kaikki, jotka Final Fantasy on pelannut, niin tietävät, että Tonberryllä on semmonen liike kuin Everyone's Grudge, joka on sitä tehokkaampi, mitä enemmän sen hyökkäykseen kohdistuva hahmo on tappanut vihollisia tässä pelin aikana. Ja Squallin varmaan todennäköisesti on tappanut eniten tähän mennessä. Niin sehän voi olla tämmönen vanhit killi sitten. Sitä en toivo. Ei muuta kuin nukkumaan ja täältä sitten Timber Maniacs-lehti mukaan. Eli tässä videossa jo 3 Timber Maniacs-lehteä saatu napattua mukaan. Kiitos käynnistä tulee kissan kokoisin kirjaimi. Mukava paikka tämä Timber käydä yöpymässä. Laguna-skenaario odottaa, eli lähestymme tuota Galbaria Gardenia ja sinne menemme raportoimaan tästä valitettavasta tapahtumasta, että Zelli tosiaan möläytti tuolla Galbarian presidentti Vincer Delingin läsnä ollessa, että me olemme kaikki Gardenista. Ja senpä takia tässä pelätäänkin nyt sitten tuollaista vastahyökkäystä tuolta Galbadian armeijan taholta, että jos tämä lähes imperiumia vastaava sotilasvaltio päättää, että Gardeni on uhka heille, niin saattaa olla, että pistävät koko paikan päreiksi. Ja tuon. Se on voi, jos et ole junktioinut oikeille hahmoille näitä GF-jä, nimittäin tässä tosiaan Selfie ja Kvistis menee Squallin lisäksi tuonne unimaailmaan, että onneksi tiedämme etukäteen, että mitä tuleman pitää tässä, muuten vois mennä sormisuuhun. Zelli on täällä murheen murtama, koska hän tietää, että hänen vikaansahan tämä on, että että jos Gardeniin sitten hyökätään. Ja Squallilta ei mitään lohdutuksen sanoja tipu. Hän on vaan, että joo, että voi se ollakin, että Galbadia hyökkää sinne. Zelli on, että niin, mutta eihän ne Seedin mahtavat jäsenet Galbadialle häviä, ja Squalli vaan, että no, sehän riippuu ihan siitä armeijan koosta. Realisti. Ja Rinoahan tuota ei sulata, että kavereille ei lohtua tipu, ja tässä saadaan kuulla sitten taas Squallin päänsisäinen monologi. Rinoa antaa läksytystä, ja Squalli ei näin niin kuin päällisin puolin anna minkäänlaista vastakaikua. Minä en usko siihen, että asetetaan itse jonkun toisen varaan. Ja sieltä sitten tuleekin jo migreeniä aiheuttava vinkuna. Nimittäin siirrymme tuonne
menneisyyteen Laguna Luarin ja kumppaneiden pöksyihin. He ovat nimittäin tuolla Estarin alueella ilmeisestikin tekemässä jonkin sortin tiedustelumatkaa Galbadian armeijan leivissä ja eksyvät matkalla Lunatic Pandoran kaivoksille. Lunatic Pandora on tämmönen muinainen valtava rakennus, jota käytetään tämän sisällä olevan kristallipilarin takia. Mutta siitä enemmän sitten pääsemme näkemään tuolla 3. CD:llä muistaakseni. Ja Estarin hallitus on kaivamassa juurikin tätä Lunatic Pandoraa täältä kaivoksilta. Ja Lagunan kumppaneiden eksyy sen syövereihin. Ja se, mitä tässä unimaailma tehtävässä teet, niin se vaikuttaa siihen, mitä 3. CD:llä sitten, kun pääset juoksentelemaan tuonne Lunatic Pandoraan uudestaan, niin sieltä löytyy kaikenmaista tarpeellista tavaraa, joten teemme kaiken mahdollisen tässä nyt tässä uniskenaariossa, mitä vaan on tehtävissä. Ja täällä todennäköisesti tulee olemaan aika paljon tämmöisiä random encountereja, nimittäin juoksentelen tässä edestakaisin avaamassa luukkuja ja räjäyttämässä pommeja ja muuta tämmöistä. Täältä tulee Lagunalta paljon hienoja kommentteja eri asioihin. Mutta hoidetaanpas nämä Estarin sotilaat tästä nyt pois kuljeksimasta. Ja tehdään myös sillä viisin, että päntätään toi Laguna sairaalakuntoon, että hän pystyy käyttämään tuota Desperado limit breakiään isoihin vihollisjoukkoihin. Ai niin, Lagunallahan oli toi Squallin status-attack, eli sieltä saattaa tulla unta palloon siinä vaiheessa, kun osuu toi hyökkäys. No niin. Nyt kun vielä saatais herätettyä toi Laguna tuolta. No ei maksa vaivaa. Vardille on myös junktioitu strengthiin, niin sieltä tulee kovia iskuja. Ja ois kyllä, jos olisi ollut aikaa kerätä tolle Diablokselle se Encounter Half tai Encounter None, niin tää olisi paljon mukavampaa pelata täällä. Pitääpä ottaa se työn alle. Nyt sitten kun saadaan toi status Magic Refiner Ability ensin opittua. Täältä pesee taas granaattia ja se on kyllä hauskaa, että oli sitten taivaan alla tai missä tahansa, niin Laguna saa aina heitettyä ton köyden tonne jonnekin yläilmoihin, josta roikkua. Aivan valtavaa damagea tulee kyllä. Tää niinku 12 tasolla äijä ja menee 9000 tuosta kriittisestä limit-iskusta. Better make run for it. Hei kaverit, se on tikapuut. Täällä on tikapuut. Se on vähän niin kuin Barrett sanoo siinä Final Fantasy 7:ssä siellä Ancient Capitalissa, että hey, there's a bed.
Lunatic Pandora on siis tämmönen tosiaan muinainen valtava mekaaninen tämmönen laatikko, joka lentää taivaalla. Ja sitä en muuten muista, että kuka sen on rakentanut, että kun se on kuitenkin tänne Estariin niin kuin jonnekin maan alle hautautunut ja se pitää sieltä kaivaa ylös, niin olisi kiva tietää, että mikä se sen niin kuin oikea tarina on. Täältä löydämme vanhan avaimen. Sen jälkeen Laguna alkaa tuntea vetoa takapuolessaan, nimittäin siellä on takataskussa reikä ja old key menetetään. Oi surkeutta. Täällä nämä Estarin sotilaat yrittää aina vähän väliä sitten pistää kapulaa rattaisiin. Ja kyllähän se syö miestä, että täällä ainahan kun yksi random encounteri tulee, niin siinä menee vähintäänkin se 30 sekuntia, että ennen kuin päästään edes tappelemaan. Ja sitten pitää katsoa nämä voiton tuuletukset sun muut tämmöset, niin kyllähän siinä melkein menee lähemmäs minuutin luokkaa hukkaan aina random encounterista, kun niistä ei ole oikeastaan mitään hyötyäkään. Kun tarkoituksena on pysyä kumminkin mahdollisimman matalalla tasolla, jos vaan onnistuu. Ja nyt sitten otas nyt se noin. Tämäkään, että jos ei tiedä tätä, että näitä pystyy availemaan näitä laattoja, niin voi olla, että jää tekemättä koko homma. Nimittäin nämä on semmosia asioita, että jos et sä tee näitä, niin sä menetät paljon hienoja tavaroita sitten tuolla tulevaisuudessa. Kyllä vain. Tarkoituksena on kaikki nämä kolme saada auki näistä ovista. Ja nyt mennään avaan toista kautta, mikä jäi tonne. Sinne se Estarin sotilas nyt tippui kaikista epäilyksistä huolimatta. Ai että, se on aina voitto, jos pääsee jostakin ruudusta eteenpäin, niin ettei tuu random encounteria. Ei kerkeä kyllä nyt mitään limit breakia käyttää. Tapetaan nää ihan tavallisin keinoin. Se on kuitenkin loppujen lopuksi nopeampaa. Tämä on kyllä hauska tämä Lagunan ja kumppaneiden tämä ryhmädynamiikka, että vaikka Laguna on tämmöinen pässi, joka ihan tekee oman mielensä mukaan ja hukkaa avainesineitä ja keksii muutenkin tämmöisiä pöljiä ideoita, niin nämä Kiros ja Vart, jotka ovat niin kuin Lagunan järjen ääni täällä pimeydessä, niin he sitten jaksavat kuitenkin pitää Lagunaa johtajana ja tukea tämän päätöksiä kaikissa ääliömäisissäkin ideoissa. Mitäs täällä olikaan? Täällä on droovauspaikka. Vaan nyt ensin taas hoitelemme muutaman Estarin sotilaan tästä.
yhden Estarin sotilaan. Estar on siis tommonen valtavan iso manner tuolla Final Fantasy 8 kartan tuolla itäisellä puolella, ja se on noitten tietokantojen mukaan tässä, jos niistä luetaan, niin se on tämmönen niin kuin sulkeutunut valtio, josta ei oikeastaan nämä muut tiedä yhtään mitään. Muuta kuin sen, että tosiaan siellä hallitsi se Velhotar Aadel silloin joskus lähes 20 vuotta sitten. Jonka sitten syrjäyttämisen jälkeen, että radioaaltoja ei tosiaan ole pystynyt käyttämään täällä maailmassa ennen Dolletin Communications Towerin toimintaan palauttamista. Ja täällä sitten taas vaihteeksi Laguna löytää vanhan avaimen. Tällä kertaa laitetaan se tonne paidan taskuun. Mutta aivastuksen myötä mies jälleen kerran hukkaa. Old Keen. No niin, mikä laulaen tulee, se viheltäen menee. Näin se on. Nyt pääsemme sitten täältä avaamaan taas luukkua. Ja täällä taas yritetään puhua järkeä Lagunan päähän. Kuten tunnettua, niin Laguna on useimmiten järkipuheen ulottumattomissa. Eli matkamme käy takaisin toista kautta sitten, ja viimeistä viedään. Silloin kun on ensimmäistä kertaa pelannut tätä Lunatic Pandora-unta, niin ei tietenkään tullut mieleenkään, että täällä voisi olla mitään tämmöistä sidequestin tynkääkään, vaan menin vaan suorinta tietä sitten, mistä nyt sitten ikinä pääsinkään, niin tämän unen loppuun, ja en tajunnut hölkäsen pöläystä. Mutta sehän siis esimerkiksi Final Fantasy 8:ssakin on mielestäni rikkaus, että tässä on sillä lailla uudelleenpeluarvoa, että sä ymmärrät tämän tarinan huomattavasti paremmin vasta toisella kerralla. Niin kuin nyt esimerkiksi se, että siinä ihan alussa se Ellone käy tervehtimässä Squallia siellä Infirmarissa. Ja se, että Ellone pitää pelastaa siellä training centerissä kanssa. Täällähän on selkeästi lisää droovattavaa. Se on, kun juoksentelee ympäriinsä, niin noi droovauspaikat sitten saa lisää loitsuja sisällensä. Tuolla on esimerkiksi yksi tommonen ultiman droovauspaikka tuolla Shumi Villageissa, ja siitä joutuu maksaa, kun sieltä käy droovaamassa. Sitä varmaan tulee käytettyä tässä, varsinkin sitten, kun saadaan toi ilma-alus sitten jossain vaiheessa käyttöön, niin siitä joutuu tosiaan maksaa, niin mieluummin varmistaa sen, että on juossut tarpeeksi ympäriinsä, että siellä oikeasti on jotain droovattavaa, ettei pistä rahaa viemäriin. Tuli tässä mieleen, että saattaa hyvinkin olla, että nyt toi seed-rankingi nousee tämän myötä, kun on niin monta random encounteria täällä käynyt taistelemassa. Että siihen vaikuttaa tosiaan nämä yksittäiset tapaukset, niin kuin esimerkiksi, että suoritat noi seed-toimeksiannot niin hyvin, tai sitten se, että taistelet paljon, niin siitä tulee lisää tuohon seed-rankingiin.
Sä voit nostaa sitä myös manuaalisesti sille, että sä käyt tuolla tutoriaalissa tekemässä tommosen seed-kirjallisen testin. Ja ainakin tuota, silloin, kun oon pelannut tätä nuoruudessa, lapsuudessa ja nuoruudessa, niin menin kattoon netistä ne vastaukset siihen. Ja tuota, sinne jonnekin, onko se nyt S-taso jonkin niin 30 yläpuolelle sen rankingin voi nostaa, niin sitten tulee, onko se ihan kymmeniä tuhansia gilejä sitten rahaa tilille siitä. No niin. Jaha, taistelu tuli. Ajattelin jo, että tilttas koko peli. Täällähän on siis myös tuota, täällä Lunatic Pandorassa on niitä elastoideja ja gespereitä, mutta niitä harvemmin kohtaa täällä taisteluissa. No useimmiten vaan näitä Estarin sotilaita pyörii täällä. Hyväkkäitä. Niin. Tamper with it. Tässä on tää tota käynnistämis hitboxi tai mikä tämä nyt ikinä onkaan, niin se on kyllä äärimmäisen pieni. Tota ei tosiaan, jos et sä tiedä, että tota voi kääntää tota liiveriä, niin voi hyvinkin kävellä ohitte. Ja nyt onkin sitten lopun alkua. Nimittäin nyt käydään enää räjäyttämässä muutama pommi ja sitten tuota, tämä skenaario on sillä selvä. Täällä on kanssa erittäin hupaisaa dialogia tiedossa Lagunan toimesta täällä, kun tuota täällä on tää detonaattori. The heck this is. Oh, I get it. Ja taas yritetään puhua järkeä, että sä edes tiedä, että kuinka voimakas tää on tää detonaattori. Nyt pistetään nämä boulderit pyörimään ja tosiaan, että mitä enemmän sä näitä ansoja asettelet täällä skenaariossa, niin sitä vähemmän sulle tulee vihollisia vastaan tuolla sitten tuolla lopussa, kun noi Estarin sotilaat väijyttää Lagunan ja kumppanit. Ja näillä saadaan myös sitten luukkuja avattua. No niin, Lagunan tota, logiikkaa on se, että no joo, että kunhan nyt selvittiin hengissä, niin ei tässä hätää. Oli sitten mitä tahansa. Ja nyt sitten otettiin oikeasti tuota, hieman etäisyyttä tuohon kiveen tai siihen räjähdyspaikkaan. Ja jälleen kerran Estarin sotilaita saatiin jallitettua. Noin. Nyt on avattu kaikki ovet. Niin tulevaisuudessa sitten saadaan tarpeellista tavaraa. Muistaakseni taisi olla tämmönen power generator, tämmönen tavara. Oppiiko siitä jonkun Quistixen Blue Matchingin tai jotain tämmöistä vastaavaa. Joka tapauksessa älyttömän harvinainen tavara. Se kannattaa ottaa kokoelmiinsa. Ja pakko se on sanoa, että tää Lunatic Pandora niin on kyllä pikkusen psykedeellinen paikka, kun täällä tota, tämmösten sateenkaaren väristen kallioiden sisällä pyöritään.
tulee mieleen nää, että kun tosiaan kaivetaan jostakin maan alta jotain niin kuin muinaista tämmöistä valtavaa rakennusta esille, niin nää Ancient Aliens-teoriat sun muut kaikki tämmöiset, että joo, että maapallollakin on joskus aikaisemmin käväissyt jotain tämmöisiä älykkäämpiä olentoja ja jättäneet sitten artifakteja taakseen, esimerkiksi tämä, mikäs se nyt olikaan, joku tämmönen hammasrattaalta näyttävä juttu, joka on siis löydetty jostain Venäjältä, ja sitten sen ikä on määritetty joksikin, että se on niinku kymmeniä tuhansia vuosia vanha tai jotain tämmöistä vastaavaa. Niin, ja sitten se taitaa olla, oliko se nyt niin, että se oli niinku alumiinia tai jotain tämmöistä, ja alumiinia kun tehdään kuitenkin sekoittamalla jotain tiettyjä metalleja ja tietenkään parikymmenen tuhannen vuoden takaisessa maailmassa ei tämmöistä mahdollisuutta ollut, niin siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa päätellä kuin se, että I don't say it was aliens, but it was aliens. Aliens. Useimmat nämä artifaktit, niin ne sitten loppujen lopuksi todistetaan joksikin huijaukseksi tai joku uusi tutkimusmenetelmä sitten paljastaa, että nämä alkuperäiset tutkimukset on ollut sitten vääriä. Mutta ihminen on aika tämmöinen hätäinen tekemään johtopäätöksiä sitten kaiken kaikkien asioiden suhteen, varsinkin, että jos löytyy jotain semmoista selittämätöntä, niin sen täytyy olla sitten jonkun yliluonnollisen peruja. Ja täällä Laguna sitten taas pyörittelee kiviä ihan vaan huvin vuoksi. Ja tappaa kaksi sikaa yhdellä kivellä. Mitäs täältä droovataan? Cureia, sitä ei ole koskaan liikaa. 3 kappaletta tuli. Oi, Östarin sotilas, yllättävää. Kiroksella on kaikista vähiten strengthiä, niin ei maksa vaivaa hänellä hyödytä ollenkaan. Olisikohan niin, että tää olisi nyt jo viimeinen random taistelu tässä Laguna-skenaariossa, nimittäin täältä pääsemme jo tänne viimeiseen ruutuun, jossa sitten pitäisi kohdata ainoastaan yksi joukko noita Estarin sotilaita, kun ei vieläkö yksi random encounteri tuli. Toi Diabloksen Encounter Half ja Encounter None, niin ei voi tulla yhtään liian aikaisin. Tää on jo aivan liikaa katseltu tätä. Kun siis, se olisi eri asia, että jos näistä olisi jotain hyötyä näistä random encountereista, mutta kun se on päinvastoin. No okei, saa näistä tietysti ability pointseja, että se hyvä puoli siinä on. Hoidetaanpas nämä solutut tästä pois päiviltä ja niin päästään takaisin sitten nykyaikaan Squallin ja kumppaneiden edesottamuksia seuraamaan. Ja tässä on tosiaan semmoinen tarinallinen juttu tässä taistelussa, että kun sä tapat nämä hahmot, niin sitten toi Kiros ja Vard saavat kummatkin semmoisen kuollettavan, no ei nyt kuollettavan, mutta tämmöisen kriittisen iskun, että heille jää ainoastaan yksi HP jäljelle. Ja se sitten vaikuttaa ihan tuonne myös tuonne
taistelun jälkeiseen maailmaan, eli Vardi tuota niin saa tommosen vamman tuonne kurkkuunsa tämän Soul Crushin myötä, hän menettää äänensä ja Kiros on kanssa aivan tuota menee lunastuskuntoon ja heillä menee sitten tuota useampi vuosi toipua tästä. Näinkö oikein, että Status Magic Ability saatiin täyteen? Sehän kuulostaa mainiolta. Eli Laguna on ainut, joka on selvinnyt tavallaan ilman tuota naarmuakaan tästä taistelusta, että kun tuolla on noita Galbadian venheitä tuolla poukamassa, niin Lagunalla taas Neron leimaus tulee, että I wa fa you. Siitä voi päätellä monenlaisia. Niin, Laguna saa Neron leimauksen, että joo, että hypätäänpäs tästä kalliolta tuonne veteen. Ja Aulisti hän sitten haluaa auttaa kaverit tuosta reunan yli. Wow! Ja sinne vaan, big guy. Rohkeasti. Ja Laguna itse sitten pelkää hypätä tonne. Ja tosiaan, sitten kun hän tuosta kompuroi ja tuota sitten tipahtaa itsekin lopulta tuonne jorpakkoon, niin seuraavan kerran kun näemme hänet niin tosiaan hoitaja kertoo, että hän oli ihan muusina. Ja kaikki vaan tuota omaa huolimattomuutta. Mitäs meni liukastumaan? Mutta sehän on vaan Lagunan tapaista. Sieltä se skuolli tokenee ja päästään nyt vihdoin ja viimein sinne Galbadia Gardeniin. Tyypit näkee yhteistä hullua unta ja eivät siitä sen enempää jaksa surra. Muuta kuin eteenpäin. Rinoakin ymmärtää, että hän on sanonut liikaa. Mutta pitääpäs tuota pikkusen käyttää parannusta ihan varmuuden vuoksi, nimittäin täällä tosiaan on vaikuttanut noi unitapahtumat myös meidän HP-varantoihin. Ja GF täältä Encounter Half todellakin. Diablos saa sen oppia. Ja nyt kun saimme tämän statusmatsikin täältä, niin katsotaan mitä saamme tehtyä. Breikkejä. Steelpipit säästetään kyllä, niitä ei modata. Blindia laitetaan. Kvistikselle muutama blindi tosta. Konfuusia oli jollakin jo valmiiksi. Selpiellä. Ja sleepiä Squallille. 10 peiniä Squallille. Ja meltdownia laitetaan Kvistikselle, koska hänellä on toi vitality-junktio-mahdollisuus. Silencea ei ollut kellään. Mutta bioa voitais antaa vaikkapa. Kvistiksellä. Katsotaan, mitä tapahtuu näistä. Ui, kuinka hyvälle tasolle nousee. Mutta toi Death, minnekäs sitä voisi laittaa? Mätsikkiinhän sitä laitetaan. Ja onko toi Double nyt sitten? Se ei sitten mene. Menisiköhän se sitten jollakin toisella? Double on kuitenkin aika
Aika tommonen hyvä. Mätsikkiin junktioitava loitsu. No ei se demia voita. Selvä. Näin saavumme Galbadia Gardeniin pitkällisten viivytysten jälkeen. Ja tarkoituksenani olisi täällä nyt sitten tallentaa taas. Oikein arvasitte sen vuoksi, että korttipeli odottaa. Nimittäin täällä Galbadia Gardenissa on tuolta Trabia Gardenista tämmönen vaihto-oppilas, niin ajattelin ottaa pienen varaslähdön Trabia sääntöjen muuttamiseen. Trabiassa ei ollut tarkoitus hirveästi tuota korttia pelata, mutta ainakin toi selfie-kortti sieltä pitää saada napattua, ja senpä vuoksi mieluusti levitän sinne joko ton open rulein tai sitten karkotan sieltä plussan tai randomin. Mutta ensin ihmetellään, että kuinka tämä Galbadia Gardeni on tämmöinen niin kuin hiljainen ja hillitty, ja Squally tykkää siitä. Kvistis on sitä mieltä, että voisitteko kuulkaas jättää tämän minun huolekseni. Olen ollut täällä useasti ja rehtori on hyvä ystäväni. No sehän vaan passaa, nimittäin otetaan tselli tosta ja junktiot sitten ihan hyvälle tasolle. Ja tosissaan, tuossa on hyvä tallennuspaikka. Kiitos kovasti seuraamisesta jälleen kerran. Tämä oli vähän tämmönen, ehkä hieman tämmönen pitkäveteinen osa, missä oli paljon korttipeliä ja paljon random encountereita, mutta päästiin elämässä eteenpäin ja seuraavaksi tosiaan yritämme hieman muutella noita Trabian sääntöjä ja sen jälkeen sitten siirtyä kohti Telling Cityä. Minä olin Fuojien ja tämä oli Final Fantasy 8 Let's Play, eli pelataan ensi kertaan. Moi!